Okei, lähtitkö dateille, jos se lempikarkit on nää? Katsotaan. No en. Musta tuntuu, että tää haluais mennä keilaamaan. No en mä tiedä, taisi olla semmonen vuokraan kuin elokuvan, sen mä voisin ehkä tehdä. Mä en osaa perustella tätä mitenkään, mutta en lähtisi. Okei, ehkä mä voisin. Musta tuntuu, että tää haluais mennä Lintsille. Kyllä mä voisin ehkä Linnanmäelle lähteä. Joo, tää voisi olla kiva, sellainen kesäpäivä deitti. Okei, tää on syönyt samoja karkkeja 5-vuotiaasta lähtien eikä muuttanut sitä, mutta nää on ihan hyvän näköisiä karkkeja kyllä. Tää varmaan haluaisi mennä johonkin kahvilaan. Ja mä en kyllä tykkää kahvilatreffeistä, niin mä en lähtis näille treffeille. Mutta tää on varmaan ihan hyvä tyyppi, mutta enemmän silleen kaverina kuin niinku sillain romanttisessa mielessä. Okei, näille treffeille mä lähtisin. Mitähän se haluaisi tehdä? Musta tuntuu ihan sama, mitä se haluaisi tehdä, niin meillä olisi kyllä kivaa. Mentäis ehkä Suomenlinnaan. Mä oon tosi innoissani näistä dateista nyt. En varmasti lähtisi, herranen aika. Toi yksi karkki, toi sieni on kyllä ihan hyvä, mutta tää tyyppi on niinku raivostuttava jopa. En lähtisi.